Morjes. On täällä Keurusselä eteläpäässä melomassa. Taitaa olla 8. päivä heinäkuuta. Ihan aamu varhaisella lähin tänne melomaan. Ja olisiko 5 kilsaa tohon Mäntän piipulle? On tässä lietuhiekalla. Ihan lietuhiekan rantaa. Rantaa meillä on tosi hieno, ehkä yksi Keurusselän hienoimpia hiekkarantoja. Otanko mä liian läheltä, ettei jää jumiin tosta pohjasta. No niin, pääsin siitä eteenpäin. Nyt kun on vedet alalla, niin tässäkin näkyy tosi hienosti tuo hiekkaranta. Mä en tiedä, tulisiko se tohon kuvaankin vielä tästä, kun pyörähtää. No siellä se näkyy, mutta ehkä ei. Ehkä ei vielä näissä kuvissa komeimmillaan. Mutta ei vielä aurinkokaan tähän paista, kun on sen verran aikainen aamu. Se on tuolla metään takana. Joo, eteläänpäin suuntautua hiekkaranta. Puolilta päivä on tosi hienoa. Ja illalla tosi hieno aurinko. Mainio yöpaikka. Ja jos sattuu tekemään vaikka sellaisen retken, että Riihosta Mäntän kautta Keuruulle tai Keurulta Mäntän kautta Riihoon, niin tossa on aika lähellä puoliväliä. Tosi komea paikka levähtää.